Hillyyden turbiinista taas. Hyvää iltaa. Niin. Tai päivää, en tiedä. Stuntman ja sports. Sports. Olemme valmiit seuraavaan musiikkiesityksemme. Kysymys kuuluu, onnistummeko me? No, sehän selviää vain kokeilemaan. Minua pelottaa sen verran, että otan aurinkolasit päähän. Ymmärrän. Minuakin pelottaa sen verran, otin viiniä. Ylettömyys. Päällekkäyvyys. Toimintavalmius. Tarkoitus perät. Mehupuisto, iltaluisto, mahlavasuisto. Sinun kauneutesi. Siivi löytyy lävitseni, jättää hengitykseni vaivalloiseksi. Kasvan henkisesti vinaan, rakkautesi voimastaan. Ilolla. Maestro Stuntman, hienoa työtä jälleen kerran. Myöskin hienoa työtä, Darwin. No niin, kyllä me paineista selviämme. Eihän me tunneta paineita. Ei kaikista aineista, mutta